Voin sen sanoa ihan rehellisesti, että tämä viimeinen viikko ei ole ollut helppo elämässäni. Se on ollut oikeastaan aika vaikeaa. Ja siitä huolimatta haluan luottaa siihen, haluan uskoa siihen, että ihmiset katsovat ennemmin sitä, mitä me teemme, mitä työtä me teemme, kuin sitä, mitä me teemme vapaa-ajalla. Minä olen ihminen. Ja myös minä kaipaan joskus näiden synkkien pilvien keskellä iloa, valoa ja hauskuutta. Ja siihen liittyy kaikennäköistä kuvamateriaalia, kaikennäköistä videomateriaalia, mitä en itse haluaisi nähdä, mitä minä tiedän, että te ette haluaisi nähdä. Ja siitä huolimatta sitä meille kaikille näytetään. Se on yksityistä, se on iloa ja se on elämää. Mutta yhtään työpäivää en ole jättänyt tekemättä. Yhtään työtehtävää en ole jättänyt hoitamatta. Enkä jätä tämänkään keskellä, koska kaikki nämä väistyvät. Ja meidän pitää yhdessä rakentaa tästä maasta vahvempia.